Tervetuloa kaikille uuden videon pariin ja tänään mä aion selviytyä 35 Minecraft-päivää tällä flatilla. Katsotaan mitä tästä tulee, eiköhän lähetä suoraan hommiin. Tuo possuja. Tuossa on tämmönen kiva kohta, tää ei pitäisi olla slime chunky. Sitten mä oon tehnyt tänne tämmösen custom maaston. Ja jos ihmettelette, miten mä sain tämmösen maailman, niin tässä teille tutoriaali. Eli eka menette tänne Create New World. Sitten pistätte nimen minkä haluatte, pistätte jotain settingeja. Menette World. Pistätte Superflat. Pistätte Generate Structuresin pois päältä. Customize. Tästä Reset. Älkää painako mitään näistä. Sitten pistäkää sinne nää kommentit. Niin sitten teidän maailma pitäisi olla semmonen mitä pitää. Tätä kohtaa ei välttis tarvii laittaa. Näin te saatte itsellesi samanlaisen wordin mikä mulla on käytössä. Elikkä täältä löytyy silleen miten tässä videossakin tulee olemaan. Jatkakaa vaan videon kattelua loppuun asti. Mitään orjahan meillä siis täällä ei oo, koska en mä niin paljon halua. Tää olisi sit niinku normimaailma. Nyt meillä on jonkin verran kiveä, niin tää pitäis pärjää hetken aikaa. Mehän voidaan mutta tyyppää uuni. Mä oon ihan tämäri. Mä otais hakkaa puuta meidän seuraavaan projektiin. Nyt meillä on vähän puuta ja kiveä, niin me voidaan varmaan alkaa tekemään niinku taloa tässä jossain kohtaa. Ja meidän talo on nyt valmis. Vie vaan meidän kamat sisään. Ja te varmaan ihmettelette, miten mä saan ironia, miten mä saan vettä. Niin joo, me lähdetään tekemään nyt ironia. Oi. Pitää saada toi blokki pois äijät. Siis zombeillahan on pieni chanssi droppaa ironia. Siis mä oon ollut aivan älyttömän tyhmä. Miksi mä en oo vaan hankkinut mikä se nyt onkaan? Miksi mä en oo vaan tehnyt mobifarmia? Joten eiköhän alta kerää resursseja sitten mobifarmia. Tässä kohtaa mä en yhtään tiennyt mikä päivä on, mutta sen mä tiesin, että tää on outoa. Ja mä sain tehtyä tän mun rakkaan farmin ja tässä slimeit koitti hyökkää kimppuun, koska ei vissiin tykännyt siitä. Sitten mä tein tämmösen pikku possufarmin ja nyt pieni tauko tähän väliin. Jos teitä ei kiinnosta yhtään tää pätkä, niin skipatkaa tähän kohtaan, mikä tässä ruudulla näkee. Pääsitte jatkaa videon katsomista. Mutta mä oon lopettamassa sen sarjan Scienful ja Babonkaa sen survalin, koska mä en tykkää tehdä sitä. Mä haluan tehdä semmoista sisältöä, mistä mä itse tykkään ja mä haluan tehdä teille mahdollisimman hyvää sisältöä. Joten mä aion pistää mun YouTube-kanavan aivan uudelle tasolle. Pysykää ihmeessä mukana mun matkassa. Pääsitte jatkaa videon katsomista. Onko tässä mitään muuta sanottavaa kuin... No, mä tein farmin. Okei, se on päivä 10 ja mulla olisi invi aivan täynnä kaikkea krääsää, joten me voitais rakentaa tänne chestipaikka. Täällä on ainakin selvitty siitä. Ai niin joo. Mä menin tappamaan mobeja. Eihän tästä mestasta näyttää täydellinen, joten joo. Eikä se vois varmaan olla hienoa, että meillä olisi semmoset katutolpat täällä. Elikkä materiaalit, mitä te tarvitte tähän, näkyy tässä. Eli ei mitään maailman vaikeinta ole tulossa. Tuli. Ton hieno. Se on päivä 12 ja
kiitos kaikille, että katsoitte tämän videon. Mä näin tähän tosi paljon vaivaa, joten mä kiitän teitä tosi paljon. Nähdään seuraavassa osassa, missä me selviydytään 23 päivään. Hei hei.